Ja näin Greg Paulson puhaltaa pilliin ja matsi liikkeelle. Tänään siis erot. Sisäpäin kierteisenä tulee sinne vitosen viivan tietämille ja kakkospallo tippuukin vielä vetoon paikkaan. Tamiseen heikko syöttö häneltä ja avaa sitten paikan vieraille. Bone kuitenkin oli paikkaamassa omaa virhettään. Saa jalkaa pääselle boksin reunalle. Keskinen lauko. Pienen kimmokkeen ottaa nyt HJK ensimmäinen kulma. Vitosen viivan sisäpuolella useampi klubipelaaja. Lingman sisäänpäin kierteisenä lähettää hyvän näköisesti taka-alueelle. Siihen pääsee hieman näppäinen Timbur väliin. Tilanne jatkuu kuitenkin pallo keskisellä. Takavistosta löytyy Leos Foster. Topparin keskitys. Korpsson tulee sinne Halmeen päähän. Sitten takaisin kohti HJK päätyä. Lassuksen toimesta just nopea avaus toista paikan kohti sinne kiitää Toppi Keskinen. Keskinen juoksu kilpailussa vastassa Rasimovicius. Liettualaislaitapa. Vanevesis miehiä sinne boksiin, mutta niin vain HJK iskee! Niin vain HJK iskee ja se on Lievin! Nopeasti lähtee HJK iskemään vastaan. Nyt ei jääty hieromaan ylimaanista. Se kaikki lähtee siitä Topin keskisen laitaohituksesta. Pallo keskustaan ja Santeri Hostikalle. Ja boksiin, niin Hostikon keskitys. Se on aivan täydellinen. Eli Irvinin liike. Niin ikään ensiluokkainen. Löysästihän siinä pelaa Kaspar Zadubra. Ei havainnut yhtä, että Scotti hyökkää ja on puolen metrin päässä ja aivan vapaasti pääsee Irvin puskemaan. Ja näin ensimmäisen nelivitosen viimeinen peliminuutti käynnissä, kun nyt sitten lähtee karkomaan Veli Uulisen arvelta. Sinne tulee vielä paamaan Veli Uulisen laukkoa pallon maali ja se on tyylikäs viimeistely. Se on tyylikäs viimeistely, mutta varsin karu on HJK kannalta tämä maali. Ensimmäisen nelivitosen viimeinen peliminuutti on käynnissä. HJK lopun paineistusta. Mutta niin vain pallon menetyksen jälkeen sieltä pääsee Veli Uulisen karkaamaan Halmeelta. Pienestä se on kiinni, että Michael Baumaa pääse väliin. On kyllä viileä viimeistely sitten liettualaiselta. Jesse täysin voimaton ja tilanne 1-1. Pallas. Keskitys tulee hyvän näköisesti ja sieltä tulee myös puskuli Irviniltä, mutta painuu. Ne pallo taka-alueelle tulee sieltä tulemaan se jatkoluu Patch. Vaikeasta asennosta. Toivio vastaan ja valitettavasti Ylitolva. Ylitolva keskitys boksiin, se on laadukas. Keskinen pääsee laukoon leveäksi. Kuitenkaan maaliverkit menneet toistumiseen Tötterälle, että sitten nyt kun Ylitolva pääsee keskittämään kakkospallo keskiselle. Keskinen boksissa laukoon. Laukaus kuitenkin blokataan, kakkospallo tulee ekana Kuuluselle. Sitten Palvatsään levitys Pallakselle. Albanesen sijoitusyritys. Ja Toivio nyt vähän kommunikaation virrettä Palumetsä ja ennättää kuitenkin sinne hetkeksi aikaa Embo. Jatkaa Della Vegalle, Della Vega boksin reunalla laukoo Östorju yhteensä, Embo pääsee Östorju toistamisen vielä, tilanne jatkuu. HJK boksissa, Della Vega boksin reunalla, ottaa sieltä mukaan Masanin, matala pallo keskustaan. Olemme vielä kaatuessakin, saa jalkaa väliä lopulta, tilanne kuivuu kasaan. Paitsion myötä. Keijala vapaaksi laukkookin terävästi. Timbur torjuu kuitenkin ansiokkaasti. Kuulossa hänen perässään Masanin ja keskitys Toivio jalasta se tippuu suoraan Lukas Della Vegalle. Della Vega lähtee kokemaan. Saa pistää sinne suoraan kohti maalin edustaa, jossa pallo pomppii. Timbur saa ensimmäisen kosketuksen, saa myös osumaan ja vapaa. Englantilais hyökkää tilanteen Klaara ja saa pallon omille. Sitten se hukkuu Korpsonilta. Keskinen lähtee haastamaan heittämällä ohi vastaan tulevasta Klimoviciuksesta. Keskinen boksiin lähettää pallon sinne keskustaa kohti sieltä. Se kimpua kannalla Kuuliselle. Pallassa lähettää Irvin pääsee laukkumaan. Erinomainen heittäytyminen tielle. Keskinen yrittää toinen blokki perään. Nyt kyllä puolustaa uhrautuvasti liettualaisjoukkue, kun Toivio
Albanese. Pallo sinne keskustaan. Embo pääsee ensimmäisenä väliin. Albanese. Pallas. Albanese hakee jalkaa vapaaksi. Etenee boksiin. Lähettää sinne puolelle. Irvini se ottaa viimeisen osuman. Erikoinen ratkaisu tulee Jabsenovicilta. Ivan Blanchard rikkoo siinä tilanteessa. Kaspar Dubra. Ja näin. Alkaa tämä peli olemaan taputeltu. Kun lisäaikaa vielä järjestää melkoisen yllätyksen ja shokkihoitoa klubille. Ensimmäinen osaottelu Liettuassa. Se ratkaisi tämän otteluparin 3-0 Panevesisin voiton myötä.